Hola, meikäläs nimi on Jonnoksen, tervetuloa uudeminen pari tavina aina on Jonnon lakiputki. Lakiputki 9/200. Joo. Kirkko vene eka keikka. Aijaa, tää on vähän kauemmin mun tuleva popena keikka. Tää on Himos Areena. Niin unohdin. K18 Himos Areena. 10/12 eli joulukuuta. Joo. Mun pitäis kuunnella vähän Ellenon Solmussa podcastin uusimpia jaksoja vähän sen ja jutella vähän niinku naisten kanssa ja nipos päin. On aina ihan hyvänä ennen sitä seuraamaa ja seurantaa. Niin sitten se on naibro urheilu. Housut. Ois se ihan kiva saada joskus vähän niinku tuhma niinku saunareissu niinku naisen kanssa. Kun kaikki muut iso, niin miksi minä isais? Pienen tuhman saunareissun. Jonkun kivan naisen kanssa. Kaikki naiset, joku naiset väittää, että mä olisin komea. Ja ihana ja hauska ja en mä ne sit tiiä. Moi, eka artistiviikko on käsillä ja yli huomenna vietetään mun päivä sen kunniaksi. Tämän tilin ja postailen täällä perjantaihin asti storypuolella. Voit esittää mulle kysymyksiä vastailen niin päivän mittaan.
Mikko on ottanut kaamannut mun elämän Instagram-tili? No? No en mä tiedä. Se on varmaan saanut. Olemme tarjonneet. Muissa. Säikäin. Tätä mainosta. Että perhereissu. Koko perhe, komedia, Elina ja Sofia. Lukuisia yli 100 000 katsojan videoita yhteensä 320 000 katsojaa. Meijaa näin esit, että mennään sinne perhereissuelokuvassa. Perhereissuelokuvaa kuvattiin vuonna 2019. Siirsin ensiiltä parilla vuodella. Tänään on niin lehdistä ensiin. Joo. Hoi, Tommi Länninen. Hoi, viikonloppuna keikkaillaan Turussa ja Vantaalla. Joo. Jep. Miten Tommi Länninen kertee molempiin päiviin samaan aikaan? Oi. Aa, niin on eri konsertti on Turun saa kello 16. Ja Vanhalla sauna kello 22. Niin. Konsertissa kello 16 konsertissa esiintymässä myös Robin Pakalen. Robin Pakalle, Mira Luoti, Tarute, Pepe Milberg sekä Milberi perikunta. Joo. Helposti Oho. Mitä joo, se on moro. Tilo, kanava, joo, vlogs. Tilo, kanava, joo, vlogs.